enimmät yritittä itselle, annoitte taakkaan ja apuani, todennäköisesti sitä itse tiedostamaan. Tammi-helmikuun aikana jalka ei noussut eikä pysynyt astilla alla. Yläkertainen kiinnitys enää sairaalasta kotiuduttuani marraskuussa. Muutimme alakerran sohvalle nukkumaan evakkoon. Evakkomatka kesti vappuun asti. Enpä olisi voinut nuorena tyttönä aavistaa, että vielä 40-vuotis syntymäpäivää niitä rollaattorin nojainen. Vähän on tuntopuudosta etenkin jalkakärissä, muuten lihasvoimat kohentuneet kautta linjan epätasaisesti. Vasen peukka on parempi. Hän tanssii liuksia harjatessaan, nenänsä kaivellessaan ja yön jälkeen hän herää, tanssien aamu. Prinsessa on myös uhanalainen. Tämä mukavasti kehräävä tiike, huomatkaa tämä kiiltävä kaunis turkki. Ja jos tämä kisuminti käy hankalaksi, siitä voi tehdä aina taljan takaa. Tiikerin lähtöhinta 7000 euroa. 10 000 euroa tarjottu. 12 000 euroa. Kuka tarjoaa lisää? 15 15 000 euroa tarjottu. 15 000. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Tiikerin myyty tuolla raitahatkuiselle naiselle. Ja seuraavana tämä upea, ainutlaatuinen prinsessa. Siinä ei Euroopan kuninkaalliset, ei ole mitään tämän aidon satujen prinsessan rinnalla. Huomatkaa tämän ruusunen hetkuhde suloisilla poskillaan. Katsokaa näitä kepeitä, suloisia prinsessamaisia liikkeitä. Ja katsokaa tuota kruunua, jossa on timantteja, spalatteja, jalokiviä. Siis tämä lähtöhintahan on jo 50 000 euroa. 50 000 tästä harvinaisesta ainutlaatuisesta satujen prinsessasta. Kuka tarjoaa 50 000 euroa? Miljoona euroa, aivan oikein, aivan oikein. Tämä oli aivan alkuvuotettu. 3 miljoonaa. 5 miljoonaa euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Satujen prinsessa myyty tuolle isolle näiselle miehelle.